oot löytänyt Lankavimman neulit podcastiin. Mä oon Sandra ja tää on jakso numero 4. Tänään on 27. päivä heinäkuuta ja tänään mä ajattelin jutella neulefestareista tietenkin ja sit vähän uusia aloituksia näyttää. Suuremmin valmistuneita töitä mulla ei oo, paitsi tää päällä oleva, mutta jutella niistä aloituksista. Joo, neulefestarit. Aloitetaanko siitä, mitä mulla oli päällä siellä? Eli tätä paitaa te ette ole nähnytkään keskeneräisenä, koska mulle tuli ahaa-elämys 1,5 viikkoa ennen festareita, että hei, mä tarviin festaripaidan. Ja Sari Nordlundilla oli juhannuksen jälkeen alessa jotakin ohjeita, olikohan -20% kaikista kesäpaidoista. Ja mä lunastin sieltä Kuutartiin ja tän Foxberrytiin ohjeet. Ja tän mä sit otin puikoille festarineuleeksi. Mulla oli Stashissa Novitan suvilankaa, sellaista markkinoilta poistunutta viskoosin pellava sekote. On mulla täällä. Joo, eli 70% viskoosia, 30% pellavaa. Tällainen, tää on paksumpi kuin DK, eli 100 grammassa on 185 metriä. Aika sellainen raskas ja joustamaton lanka. Kuten kuvitella saattaa, kun on pellavaa noinkin paljon. Ja tästä mä ajattelin, että mä teen tän Foxberrytiin. Koko on koko 2, mutta koska toi on paksumpi lanka, niin tää on mitoiltaan lähempänä kokoa 3. Ja tästä tuli aika hyvän mittainen tai hyvän kokoinen mulle. Ja lankaa mulla meni noin 4 kerää. Ihan pikkainen nöttönen jäi sitä neljännestä kerästä, 370 grammaa ehkä painaa tämä, en ole punninnut. Rakenteeltaanhan tässä on karve. Ohjeessa saa valita isommat tai pienemmät nypyt. Mä olen tehnyt isommat nypyt. Ja sittenhän täällä takana lyhennettyjä kerroksia, jotta saadaan vähän pituutta tänne takapuolelle. Ja sitten ohjeeseen kuuluu sellaiset vartalomuotoilu, joitakin kavennuksia ja sitten lisäyksiä. Mä en tehnyt niitä, eli mulla on ihan suora helma. Ja joo, kuminaahan lisäsin ohjeesta poiketen tänne, eli kun tää taitetaan tää kaulus kaksin kerroin, niin tänne on lisätty kuminauha. Pikkasen huomaa, että ehkä mun taitokset kiertää, eli vähän tää joustin menee vinoon, mutta ei se käyttöä haittaa. Niin sillä kuminauhalla sai vähän ryhtiä tähän kaulukseen, että ei lähde venymään. Ja sit kun tää on aika raskas lanka, niin se ei sillä lailla niin kun ole toi kaulus kovin sellainen, että helposti venyy todennäköisesti. Mutta tästä tuli kiva. Tää on oikein niin kun, ja aikataulullisesti siis mä aloitin tiistaina 1,5 viikkoa ennen festareita. Ja mä päättelin helman ja käänsin tämän kauluksen matkalla festareille. Eli onneksi mulla oli kuski mukana, eli mä pääsin neulomaan ja päättelemään tän. Ja Vaajakosken ABC:llä vähän ennen Jyväskylää kahvitauolla, niin vetäisin tämän päälle. Yhtään ei mennyt tiukalle. Taas niin kuin valmistuminen. No, mä laitan tähän kuvan mun festariluukista. Eli mulla oli tämä paita ja sit sellainen mun vanhasta mekosta tuunattu hame, josta mä oon vaan katkaissut yläosan pois ja tehnyt sitten vähän lyhentänyt helmaa ja siitä sitten tehnyt myös kaitaleen siihen vyötärelle. Siinä oli mun festariluukki.
No, sitten lauantaina tosiaan päästiin aamupäivällä sinne festarialueelle ja mä yllätyin siitä ilmapiiristä. Siis aivan ihana, lämmin, rento, mielettömän ystävällinen ilmapiiri. Siis jotenkin niin kuin en, ihan mihinkä pöytään vaan istahit tai kellekäpä vaan rupesit juttelemaan, niin ei niin kuin siis ihanaa, ihania ihmisiä ja ihana tunnelma. Hirveän välitön ja semmoinen avoin ja yhteenkuuluva jollakin lailla, että en mä ole oikein kokenut sellaista muualla, että hirveästi oli tuttuja kasvoja. Ei, mulle ei niin kuin valmiiksi tuttuja ei ollut juurikaan, että, mutta somesta tuttuja kasvoja ja tuli uusia tuttuja sitten, että ensi kerralla siellä on jo tuttuja ihmisiä. Ja oli kiva jutella kaikkien kanssa, joiden kanssa juttelin. Jotenkin siellä oli myös hirveän inspiroivaa katsoa muiden neuleita. Esimerkiksi vaakatakkia. Anna-Johanan vaakatakkia näki ihan aivan valtavasti. Mä oon haaveillut siitä. Tai sitten vaihtoehtoisesti sitä Elton Cardiganista Hohilokatellin vastaavan tyylinen versio, jossa neulataan merino singleä tai jotakin fingerin vahvista lankaa ja sitten mohairia raidottaen niitä. Ja mitäs muuta siellä olisi näkynyt? No, raidat kirjasta näkyy vaikka sun mitä. Mekkoja. Mä en muista, onko se kaislamekko. Niitä näki ja sitten no, vaikka ja mitä. Siis aivan ihania. Itse asiassa siitä mä inspiroidunkin aloittamaan yhden huivin, josta näytän kohta. Ja jotenkin aivan siis kunnon muotinäytös suorastaan siellä, että näki ihmisten tekemiä töitä ja miten ihmiset eri lailla käyttää niitä, että samoja malleja hyvinkin erilaisin asustein tai muuta, niin ihana, aivan erilaisia malleja kuin sitten välttämättä suunnittelijoiden kuvat. Ehdottomasti suosittelen, että lähden neulefestareille ensi vuonna, jos yhtään neulejutut kiinnostaa. Aivan siis todellakin sanoa kuvaamaton se tunnelma. Ja aivan niin kuin ihana tutustua ihmisiin, jotka on samanhenkisiä. Ja miten matala kynnys tutustua ihmisiin siellä. Että monet no Instagram-nimimerkit sai kasvot ja sitten tuntui kuitenkin, että tuntee monta podcastia jääkin, että vaikka joku on katsonut heidän videoitaan niin päin, mutta silti he tuntui tutuille ja oli tosi kiva jutella. Itse toivon ensi vuodelta, että on mahdollisuus pidempään vierailuun. Eli mulla tosiaan oli hiukan rajallinen aikataulu, että me oltiin miehen ja pojan kanssa sitten illalla käytiin syömässä ja hyvissä ajoin saatiin poika yöpuulle, niin en sitten enää, tosiaan vielä lauantai-iltana tuli se sadekuurokin, niin en enää sen jälkeen palannut sitten alueelle, että ensi vuonna toivon, että voisin olla useamman päivän ja neuloa enemmän ja tutustua enemmän ihmisiin. No, katsottaisiko sitten mitä sieltä festareilta tarttu mukaan. Heti alueelle saapuessa kävin noutamassa Ilon pisteeltä ennakkoon tilattuja lankoja. Eli heidän maanantaitarjouksestaan ostin tynlinea kahdessa sävyssä. Ja tästä valkeasta mä oon aloittanutkin jo jotain. Näette sitten kohta. Ja tämä on jo suunnitelmissa ehkä tästä projektia, mutta pitää vähän mallitilkkua vielä tehdä. 4 kerää molempia. Nämä. Ja sitten samalla tätä mä olin jo haaveillut Ilon livestä.
Ja toivoinkin, että näitä lauantaiksi vielä jäisi. Ja kyllähän oli vielä jäljellä minivyyhtisetti, joka on jo lankakerillä. Tän setin nimi oli muistaakseni Lysti. Ja tässä on ihanat vihreät ja punaiset. Tai pinkit. Oli jotenkin ihanan pirtsakka. Vähän epätyypillinen värivalinta minulle, mutta siis jotenkin mä ihastuin näihin väripareihin aivan mahdottomasti. Ja näistä mä oon aloittanutkin. Itse asiassa asiasta kukkaruukkuun. Aarallahan on, tai Ilolla, on aloite Aarasta Kal. Ja senkin innoittamana aloitin heti näistä minivyyhdeistä sukat. Ja tää on ihan omalla ohjeella raitasukkaa pienellä twistillä. Ja tässä oli jo kantapää, mutta sille kävi vähän ohrasesti, niin mä jouduin purkamaan sen pois. En ole vielä niin tottunut sukan tekijä varpaista varten, että osaisin ihan lennosta, niin joudun vähän vielä miettimään, että miten mä ton kantapään toteutan. Ja tästä tulee kyllä mainiot. Vähän sellainen raanutyylinen kuvio tulee mulle tästä kirjoneuleesta mieleen. Näistä tulee ihanat. Semmosta oli ekat. Semmosen niin kuin ensimmäinen 10 minuuttia alueella, niin olin jo ostanut ensimmäiset langat. No, sitten makasiineissa oli säijäpuu. Esimerkiksi. Ja säijävuulilta lähdin hakemaan merino-sukkalankaa villapaitaan. No, sitten tuli valinnan vaikeus väreissä. Ja no, nyt jälkikäteen tietäisin, minkä värin sieltä valitsisi, mutta täytyy tilata jossakin vaiheessa, kun neulepaita haave ja niin kun ehkä vielä on enemmän mielen päällä. Mutta sitten mä iskin silmäni näihin. Ja jotenkin kun mä olin ostanut tätä tynlineä, niin nää huuteli mulle sieltä rekistä. Ja nää on aivan siis upean väriset mohairit. Näitten sävy on Drop of Rain. Ja nää on tällainen hintsumin mintun sävyinen murrettu pörrölanka. Tää on jotenkin tosi ihana ja hempeä sävy. Näistä. Ja nyt mä mietin tätä tynlineä, että onko joku yhdistänyt esimerkiksi koskaan neuleessa näitä. Mä en oikein löytänyt mitään ajatuksia tai niinku kokemuksia mistään, että olisiko näitä yhdistetty. Nämä kävis sävyltään niin hyvin ja näistä tulisi niin laskeutuva neuletakki. Mä alkuun haaveilin näitä ostaessani Petit Knitin kumuluspaidesta, mutta tosiaan yksinkertaisella mohairilla en sitä rupea tekemään ja nämä ei riitä kaksinkertaiseen, joten ne tarvitsis kaverin siihen. No, sit mä näin Instagramissa version siitä kumuluspaidasta neuletakkina. Ja nyt mä ihastuin siihen. Ja mä mietin, että kävisikö näillä se neuletakkiversio. Mun tästä täytyy tehdä toi mallitilkku. Että näkis vähän sen, mutta siitä voisi tulla tosi semmoinen laskeutuva, mutta silti pörhelö. Nää olisi aivan ihana sävy. Niin täytyy vähän sitä miettiä. No, makasiineissa oli myös Wool Me Once Fighters. Ja mulla oli kotoa lähtiessä ajatus lentopaidasta. Et sen mä haluan neuloa ja etsiä festareilta longat. Ja mä löysin Wool Me Oncelta
Tämä on merinolinen singlepohja. Eli tässä on 10% pellavaa. Pikkasen erityyppinen kuin ihan puhas merinosingle, mutta ajattelin, että tämä olisi kiva kokeilla. Tämä on sävyssä Lidia. Ja tähän on vielä mohairi löytämättä. Mä ajattelin, että... Tai kävinkin titityissä etsimässä mohairia, mutta en vielä osannut päättää. Tilialla olisi yksi sellainen sävy, joka ehkä hyvin taittuisi sitä kanssa. Mutta näistä on lentopaita suunnitteilla. Ja sitten mä nappasin tällaisen supersöpön sukkasetin. Keltainen ei ole mun sellainen lähtökohtaisesti mun väri tai harvemmin sen valitsen langoissa. Mutta tää jotenkin puhutteli. Varmaankin ihan vanillasukat, normaalit perussukat. Ja sitten violetilla resorit ja kantapäät. Sellaiset olisi näistä ajatuksissa. Tämän sukkasetin nimi on Dandelion Sockset. Nämä on kyllä söpöt. Joo, sitten mä ajattelin, että mun ostokset on tehty. No, kuinka sitten kävikään? Me kierreltiin vielä ton neulennojatuolin Iinan ja sitten yksi silmukkakerralla Eerikan kanssa vielä niissä yläpihan teltoissa ja iskin silmäni kaarmalta tällaiseen silkkipohjaan. Silkkisukkapohjaan. En tiedä, onko tämä Karmalle uusi, mutta ainakin mulle uusi pohja. En ole tähän törmännyt aiemmin. Tai koskaan neulonut tästä mitään. Tämä on sävy ruusukulta. Ja tässä on ihania pienen pieniä punaisia ja violetteja speklejä. Ja sitten toi pohja on tuommoinen vaaleanpunaa, vaaleanruskea sävyinen. Tässä on tosiaan Lumon silkisok 60% PFL-villaa, 20% silkkiä ja 20% nailonia. Ja lunastin sieltä yhden vyyhdin sitten itselleni. No näistä oli ajatuksessa Ariel-sukat, mutta sitten vielä kävin kässäkerho pompomin pisteellä tai siinä samassa teltassa ja löysin tämän. Eli tämä on PFL-sokki ja värissä rannikko. Ja tässäkin on niinku todella ihanat nuo kullanväriset speklet ja on siellä sitten tumman sinisiäkin speklejä joukossa ja tällainen vihreä, sininen. Vähän miltä kantilta katsoo, mutta ihana sävy. Ja nämä kun oli kassissa rinnatusten, niin nyt mun tekisi mieli aloittaa näistä joku huivi tai jotakin raidallista. En ehkä raskin laittaa sukkiin. En tiedä vielä, että mikä malli ja tarvisiko nämä vielä joku kolmannen parin, mutta tai kolmannen kaverin, mutta jotenkin tosi kivat yhdessä. Tällaiset murretut keskitummat sävyt jotenkin nappaa mua monesti. Et nää on jotenkin mulle kotosia ja sopivia värejä. Nää oli vähän sellaiset heräteostokset. Eli muille on kyllä suunnitelmat, mutta nää lähti matkaan ihan ihastuksesta lankaan. No sit keskeräisiä. Eli oikeastaan mun vanhoissa keskeneräisissä ei ole juuri mitään näytettävää. Mä neuloin silloin ennen festareita tän, jota te ette kerennyt keskeneräisenä nähdäkään. Ja sitten neulefestareiden jälkeen mä oon ollut aika lailla startietin valloissa. Neulefestarit inspiroi, siis se on vaan fakta. Ja sit sen on annettava vaan viedä. Kotiin lähtiessä neulefestareilta automatkalla aloitin kuutartiin, eli olin
lunastanut sen ohjeen samaan aikaan kuin tämä Foxberry, niin sieltä juhannusalaista, niin aloitin sitten. Ja lankana mulla on Katian lino, 100% pellava lanka. Ja ihan piti mustassa sävyssä. Eli kyllähän, no tässä näkyy aika hyvin toi pitsi, mutta eihän se niinku päällä juuri näy. Mutta musta tästä tulee kaunis silti, semmonen, ei niin, tai niin, nätti. Mä ihastuin Arjan Neulevirran podcastissa tai YouTube-kanavalla hänen versionsa. Hän oli tehnyt juurikin tästä Katian linosta tai sit siitä pellava sekotelangasta, mä en muista sen nimeä Katialta, niin ihan samalla langalla tai saman tyylisellä langalla tämän. Ja mä oon tässä karkkeen puolivälissä menossa. Eli mä tein tätä sen kotimatkan ja parina iltana sen jälkeen. Tää on nyt hiukkasen oottanut inspiraatiota. Itse asiassa näissä pitsineuleissa ja palmikkoneuleissa mulla on haasteena se, että mä neulon vasenkätisesti. Ja kirjoneulettahan mä pystyn neulomaan niin, että mä vaihdan vaan ton kaavion lukusuunnan. Eli koska mä neulon vasemmalta oikealle, niin mä myös sitten luen kaaviota vasemmalta oikealle niin kuin lukusuunnan mukaisesti. No, pitseissä ja palmikoissahan se ei toimi enää, vaan mun täytyy lukea niitä niin kuin oikeaoppisesti oikealta vasemmalle. Ja kun sä neulat toiseen suuntaan ja luet toiseen suuntaan, niin siinä meinaa mennä aivot solmuun. Että se on alku meinas lähtee tässäkin vähän nurin päin, mutta sit mä sen taas muistin, että miten mun se täytyy tehdä ja tää onnistui ihan mukavasti. Tämäkin lähti sujumaan ihan mukavasti, koska mä olin juuri tämän tehnyt ja muistin, että miten päin mä sen teen. Aina mun täytyy vähän niin kuin ajatella pitemmälle sitä kuviota, että mun täytyy ymmärtää se kuvio ensin, jotta mä hahmotan aina itse sen, että mä teen, miten mä teen sen niin kuin oikein. Ja niin. Mut siinä on aina vähän aivot solmussa. Mut sitten mä aloitin no ehkä 1,5 viikkoa sitten tosiaan sieltä neulefestareilta ilmeisestikin Appelströmin Erikalla oli valkamahuivi. Näin hänet siellä ja sitten jälkeenpäin näin Instagramissa jotakin kuvia ja ihastuin ihan täysin tähän valkamahuiviin, eli Sari Nordlundin ja Erika Appelströmin neulematkalla kirjasta valkamahuivi. Ja tähän on tällainen palmikko pitsi kuvio ja sitten täällä alkaa jossakin vaiheessa sileä ja aina oikein neulet tuonne rinnalle. Ja tää ei enää, mä en tiedä mitä mä teen tässä väärin. Eli vaikka mä neulon, no tää tietysti neulotaan tasona, eli täällä on nurjat puolet, nurjat niin kuin kerrokset myös. Mutta jotakin mä teen väärin tässä. Eli mä en saa näyttämään tätä pintaneuletta tai pitsipalmikkoneuletta samalle kuin kuvissa. Mutta mä päätin, että mä en anna sen häiritä. Ja mä teen siitä tämän näköisen. Eli mä en tiedä, johtuuko se nyt siitä mun vasenkätisyydestä, että mä teen jonkun palmikon kierron nurin päin, tai mun pitäisi tehdä se eri päin, tai jotakin. Takapuolelta tää palmikko-osuus tulee ehkä selvemmin näkyviin. Mä en tiedä, näkyykö se nyt siinä kamerassa. Mutta tältä etupuolelta se jotenkin häviää se palmikkomaisuus. Mut mä päätin, että se ei haittaa ja mä teen tän näin. Ja lankana mulla on tässä Pirtinkehräämön karstalankaa. Ja mä tilasin tätä keväällä sellaisen setin, tai itse kaksi settiä, missä oli sellainen värikokoelma, 5 eri luonnonsävystä väriä. Ja
eli yhteensä 20 vyyhtiä. Ja 4 vyyhtiä oli tätä. Hetkinen, 5 kertaa. Kyllä, 20 vyyhtiä. Ja 4 vyyhtiä silloin siitä oli tää tätä tällaista luonnonpeikeä. Tästä tulee kyllä kiva. Tää on hyvin semmoinen tukuhulmainen tää tuntuma. Ja tää tuoksuu ihanasti lampaalle. Ah, meidän olkkari tuoksuu lampaalle, kun tää on ollut siinä sohvan nurkassa säilössä ja aina tikutellut sitä pikkasen kerralla. Ja tossa tosiaan näkyy vyyhdinvaihtokohta. Toista vyyhtiä mä oon tekemässä 50 gramman vyyhtiä tähän nyt. Uskoisin sen riittävän. Muistaakseni ohjeessa on 5 vyyhtiä menekki, mutta nämä oli vähän yli, tai hyvinkin ylipainoisia. Nämä oli 60 gramman vyyhtejä. Ja tein sen verran, kun lankaa riittää. Mutta tässä niin kun näkee ne haasteet siitä vasenkätisestä neulomisesta, että tai ajattelen niin, että johtuisiko tämä siitä mun vasenkätisyydestä. Et hirveästi sellaisia, no se on se yksi kirja, neulekirja vasenkätisille, jossa neuvotaan tiettyjä niin kun vasenkätisen neulonnan alkeita, mutta itse soveltamista ohjeille ei juuri ole niin kun ohjeistettu missään. Et mä oon vaan kokeilun ja kantapään kautta opetellut, että löytänyt ne tavat itselle tehdä mieleiseksi. Tai että lopputulos tulee niin kun mieleinen. Onko siellä joku vasenkätinen neuloja? Miten sä oot ratkaissut nämä ongelmat? Tai neulotko sä oikeakätisesti? Mä oon kuullut monesta vasenkätisestä myös niin, että he neuloo oikeakätisesti. Jolloin sitten taas ohjeethan on helppolukuisempia, mutta onko se neulominen sitten helpompaa? Vaikeampaa niin? Onko se vaan oppimiskysymys? No, sitten vielä festarineuleista tai festarilangoista aloitin nyt tässä muutama pari iltaa sitten sen paljon puhumani Cumulus Team. Eli mä oon varmaan joka jaksossa haaveillut tästä, mutta mä en ole vaan saanut kesän mittaan aikaiseksi aloittaa. Ja nyt mä ihan tietoisesti ostin tätä tyylineä ilolta siihen. Tää on sävyssä kitti. Eli numero on 1015. Ja mahtaa olla ihan Petit Knitin alkuperäisessä siinä ohjeessakin käytetty tätä sävyä ja tätä lankaa. Tästä tulee tällainen luonnonvaalea, pikkasen ehkä punaiseen tai harmaaseen taittava valkoinen. Ja mä oon nyt semmosen 50 kerrosta tehnyt, että vielä pitää tehdä näitä raavalan lisäyksiä, jotta sitten yhdistetään tää kaulaaukko. Ja sen jälkeen vielä raglan lisäykset jatkuu. Mutta tällä ohjeella mä mietin sitä neuletakkiakin. Et kunhan mä tän oon neulonut ja katsonut, että miten tää istuu, niin sillä mohair-versio ohjeella siinä on tiheys erilainen ja siihen riittäisi ainakin sen ohjeen mukaan niihin pienempiin kokoihin toi vajaa 900 metriä mohairia ja 900 metriä noin 800 ja 900 metrin väliin se oli, niin myös se fingeri. Ohjehan on siis tupla mohairilla, eli 1600 metrillä mohairia. Tästä tulee kiva. Mä tykkään tämän tynnillinen laskeutuvuudesta ja tästä niin kun tää on jotenkin, mä kaipasin sellaista, mulla nyt on noita pitsitöitä. Onhan mulla siis vanhatkin keskeneräiset edelleen ja mä näytän niitä sitten, kun niistä jotakin edistystä tapahtuu tai ne valmistuu.
Et turhaan mä näytän niitä kaikkia samoja uudelleen. Et kattokaa vanhemmista jaksoista, jos haluatte tietää, mitä mulla on muuta kesken. Muuten, jos haluat nähdä jotakin lisää kuvia tai lisätietoja mun projekteista, niin sä löydät mut Instagramista ja Raverlystä nimimerkillä Lankavimma. Mä laitan linkit tonne alas kuvaukseen. Raverly-projekti sivulle ja sit mun Instagram-profiiliin. Niin sinne mä lisäilen aina kuvia ja jotakin yksityiskohtia. Raverlyssä mä olen ehkä vähän vähemmän aktiivinen ja no, mä pyrin laittamaan jokaisen projektin sinne, mutta ja langat ja lankasävyt, mutta semmosia tarkkoja langanmenekkejä tai muuta mä en yleensä. Mä en punnitse näitä niin tarkkaan, että muistasin ja ehtisin lisätä sinne. Siinäpä oli mun keskeneräiset. Neulesuunnitelmia siis, voi että niitä riittää. Neulefestarit ei oo hyvä paikka hillitä neuleintoaan. Eli siis mun pää tursua kaikkea, mitä mä haluaisin neuloa ja realismi siitä, että minkä verran aikaa mulla on niin, ja minkä verran keskeneräisiä projekteja mulla on, niin ei oo realistista. Mutta mä haaveilen V-kaula-aukkoisesta tai V-pään tiellä olevasta neulepaidasta. Kenties mohair-versiosta. Mä näin sellaisen kauniin Petit Knitin ohjeella tehdyn mohair-villapaidan festareilla. Ja no siitä Elton kardikanista. Mä ehkä taivun itse sen Elton kardikanin puoleen. Moni on tällä hetkellä neulomassa sitä vaakaa ja se on selvästi semmoinen trendi nyt, että kaikki haluaa vaakaneulettakin. Eli Anna Johannansen mohair fingering raita villapaidan. Mä ehkä taivun kuitenkin siihen Eltoniin sen boksimaisen rakenteen vuoksi. Mä haluaisin sen ja mä haluaisin sen mustana. Voisin osallistua sellaisiin puikot viuhuun. Musta tuntuu mustalta kaliin, jolla itse asiassa tuohon kuutarpaidallakin mä voin osallistua siihen, jos mä saan sen valmiiksi. Ja sitten Veera Välimäki ja Hohi Lokatelihan julkaisi tässä alkukesästä sen interpretationin. Ja siinä on aivan ihana Veeran suunnittelema Path Soul. Siitä mä haaveilen. Siinäkin olisi nyppyjä. Siis voitteko uskoa, miten meidän niinku nypyt riittää tämän jälkeen. Mutta silti mä haaveilen siitä huivista. Mulla olisi käsikerhopompomin suomasinglee siihen. Sopiva määrä. Ja mä oonkin puhunut siitä Sandnes Garnin Amy Slipoverista. Sellainen kaulurin ja liivin välimalli. Niin mä haluaisin sen syksyksi. Koska se jatkaisi mekkojen käyttöikää tai käyttöaikaa syksyllä. Mä oon vähän semmonen, että mä pidän vaan mekkoja kesäisin. Mutta mä kuvittelisin, että se voisi niinku lisätä sitä intoa pitää mekkoja myös syksyllä ja talvella. Se olisi kiva heittää mekkojen päälle lämmikkeeksi. Realismi on, että olisi hyvä neuloa jotakin valmiiksi ennen kuin aloittaa uutta. Että kyllä tämä melkein 10 projektia on jo iso määrä, että ne ei sitten jää kaapin pohjalle pyörimään ja ufoudu sit sinne. Mut joo. Siinäpä oli enemmät neulekuulumiset minun osalta. Syksy vaihtuu tosiaan, tai
loppukesä muuttuu syksyksi ja meillä alkaa kotona pienet muutokset, muutoksen tuulet. Mulla alkaa koulu, eli vanhempainvapaa jatkuu miehellä pienen hetken ja hän on sitten vielä kesälomiaan pitää ja on pojan kanssa kotona ja mä lähden koulun penkille. Eli Toivalassa tässä meidän lähimpiä kouluja oikeastaan niin alkaa mulla graafisen suunnittelun opinnot ja mä oon siitä tosi innoissani. On tosi kiva vaihtaa vähän maisemaa ja saada jotakin ihan uutta. Mä oon kuitenkin mun työtä tehnyt jo 7 vuotta kohta yhtä soittoa ja on tosi inspiroivaa ja ihanaa päästä johonkin uuteen ympäristöön ja oppia jotakin ihan uutta. Niin siitä mä oon aika innoissani. Ja se myös sitten tuo tietynlaista rytmin muutosta, eli kun on saanut olla vuoden päivät kotona ja omaan tahtiin eleillä, niin se tuo rytmin siihen, että aamulla on lähettävä kouluun ja iltapäivällä tullaan kotiin. Ne on oikeastaan suurimmat kuulumiset meille, että noitten ne ole festareitten jälkeen. Ei sen kummempia meille. Painahan tilaa kanava painiketta, jos sua kiinnostaa kuulla seuraavan kerran jo ilmoituksissa, tai kuulla ilmoitukset, kun seuraava jakso tulee. En osaa sanoa nyt, että miten, millä aikataululla ehdin kuvata, mutta toivoisin, että kuukauden välein aina ehtisi jotakin kuvailla ja uutta jaksoa tulisi sitten, kun kouluarki on lähtenyt jo rullaamaan. Kommenttia voi jättää jotakin, jos on mielen päällä kertoa tai kysyä, niin voi laittaa. Ja kiva, kun katsoit tänne asti. Nähdään taas. Moi moi!